Edustaja Rantanen, Mari. Arvoisa puhemies! Tässä on varmasti ihan tarvittava lainsäädännön muutos käsillä, jonka ministeri Ohisalo tässä esitti, mutta tulee lähinnä nyt mieleen, kun puhuitte tästä vaativasta virka-avusta ja puhuitte, että tämä nimenomaan voisi olla vaikkapa viimesijainen keino poliisille estää tapahtumassa oleva terrori-isku, mutta oliko ministeri Ohisalo joitain muita tilanteita, joita on pohdittu siinä kohtaa, kun tätä lakia on tehty, kun sitten taas toisaalta totesitte, että tätä ei voida rajata näihin terrori-iskuihin. Ja on luonnollisesti selvää, niin kuin totesitte, että virka-avulla ei voida poliisin resurssipuutteita paikata, mutta luonnollista lienee se, että mikäli heidän määränsä menee kovin alas, niin silloin myöskin tämä kynnys väistämättä madaltuu näissä tilanteissa, jos poliisien määrä laskee, mutta että tämä ei missään nimessä saa kyllä tällainen paikko olla puolustusvoimista. Mutta olisin kysynyt teiltä, että millaisia tilanteita oli ajateltu näissä, joissa tätä voitaisiin soveltaa? Ja ministeri Ohisalo, minuutti. Arvoisa puhemies, kiitokset